Moi, mun nimi on Otto. Olen tässä Fighting Center Joensuulla valmentajana ja fysioterapeuttina. Fysiikkatreeneissä on tarkoituksena harjoitella erilaisia fyysisiä ominaisuuksia, lihasvoimaa, kestävyyttä, nopeutta tai liikkuvuutta. Tällä hetkellä mennään aika paljon kehonpainolla ja myöhemmin sitten lisätään enemmän painoja mukaan. Treenien teemoja vaihdellaan suunnilleen viikon välein, että yhdellä viikolla saattaa olla teemana vaikka lihasvoima ja toisella sitten liikkuvuus, mutta se on aina vähän tapauskohtaista, että saattaa sitten treenien sisältö vähän vaihella. Treenit sopii ihan kaikille, että sä voit olla kokeneempi urheilija tai sitten ihan vasta-aloittelija. Tunnit on suunniteltu sillä lailla, että kaikki pystyy tekemään sen oman taito- ja kuntotason mukaan. Fysiikkatreeni tukee kamppailulajien treenausta siten, että me kehitetään niitä tärkeitä fyysisiä ominaisuuksia, mitä lajissa tarvii, parantaa suorituskykyä siellä lajitreeneissä tai normaalissa elämässä ja ehkäisee myös tulevia vammoja.